Rahallista tukea nuorisoaloitteeseen saa hakemalla sitä Youth in Action-ohjelmasta. Hakuaikoja on 3 vuodessa. 1. helmikuuta, 1. toukokuuta ja viimeinen on 1. lokakuuta. Tukea haetaan sähköisellä hakulomakkeella, joka löytyy Cimon verkkosivuilta. Lomakkeen täyttämiseen saa koulutusta ja lomakkeen voi jättää vaikka ennakkoon ohjelma-asiantuntijalle kommentoitavaksi. Cimo tekee päätöksen hankkeen tukemisesta noin 2 kuukautta hakuajan jälkeen. Sitten voi vielä osallistua kaikille tuetulle hankkeille järjestettävään koulutukseen. Varsinainen hanke voi alkaa noin 3 kuukautta hakuajan jälkeen. Kun hanke päättyy, täytyy aloitteesta tehdä loppuraportti. Raportissa kerrotaan sekä hankkeen sisällöstä että siitä, kuinka saatu tuki on käytetty. Cimo neuvoo nuoria hankkeen kaikissa vaiheissa. Tukea voi siis ihan hyvin hakea, vaikkei olisikaan ennen tehnyt projekteja.